Ei vittu kuka mut tänne kutsu vitun pienimunaset runkkupellejen kilikellot. Ei sua tänne kukaan kutsunut vitun vanha huhka ja oot vaan taas vetänyt liikaa maaleja kupolis vitun vanha raiskattu valkohapsinen neandertalilaisen rypistynyt kullikarva. Mitä vittua sä täällä teet vitun numpine krumee takas sinne puuvilla pelloille painamaan uunia vituläsö. Olipa paska vitsi. Kerro itse parempi vittun muurahsien muul kerro vihaan sua ihan vitusti ja haiset muuten siltä kuin oisit juonut karvasen rekkakuskin jäistä spermaa. Mitä vittua sä hihität kuin japanilainen karvanen pillu? Ootko koittanut